Terve! Tänään olisi testissä tämmönen Barebellsin Peanut Cloud pähkinäpilvi proteiinipatukka. 16 grammaa rotskuu, parisen sataa kaloria. Näissä on aika lailla samat kalorimäärät ja samat makrot näissä Barebellsin patukoissa. Ja pähkinäpilvi ei oikein niinku itsessään sano niinku mitään. Vähän kummallinen nimi. Ja täältä kun lukee, niin karamelli- ja vaahtokarkin makuinen proteiinipatukka maapähkinöillä ja maitosuklaakuorrutteella. Aikamoinen sekamelska. Laitetaan testiin. Tuo on näköinen ihan suklaapatukan näköinen. Maistellaan. Aika erikoinen. Täällä jotain niinku, onks nää jotain riisimuroja tai jotain tommosia tuolla. Vähän rapsakkaa, aika pehmeä patukka. Ei oo mitään outoa jälkimakuja. Tai aika mitään sanomaton mun mielestä. On Barebellsilla paljon parempiakin, mutta tää ei oo millään tapaa huono. Tää on semmonen 3/5. Ihan maksimissa. Hyvä, mutta ei mikään semmoinen tajunnan räjäyttävä. En osta uudestaan. Ei millään tapaa huono. Oli vähän korkeammat odotukset Barebellsilta ehkä tällä kertaa. Täytyy vielä lisätä. Ei tää niinku mitään sanomaton oo, mutta oli ehkä vähän korkeammat odotukset. Nyt kun on niinku melkein koko patukan syönyt, niin sä niinku vähän kasvat vähän ehkä enemmän. Ja tää on aika hyvä tää suutuntuma. Tää on tosi miellyttävä syödä. Ei oo semmoista jauhamista vaan. Tosi hyvä suutuntuma. Hyvä rakenne tästä. Jos olisi vähän eri makuinen, niin ostaisin ihan varmasti uudestaan. Joo. Katsotaan mitä seuraavaksi testataan.